Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa oli aika vihdoin katsoa Kevin Costnerin western-saagan aloitus Horizon An American Saga Chapter 1, eli 1. Horizon American Saga Chapter 1, se on Kevin Costnerin ohjaama, käsikirjoittama, tuottama, tähdittämä, tämmönen western-länkkäri-leffa, jonka idean Costner sai joskus kymmeniä vuosia sitten. Ja aika ajoin hän palasi siihen ja kirjoitti aina lisää ja suunnitteli tämän toteutumista. Ja jossain kohtaa ilmoitettiin, että hän vihdoin alkaa tekemään tätä Horizon-projektia ja ilmoitettiin, että näitä leffoja on tulossa 4 kappaletta ja hyvin nopealla tahdilla. Mä olin hiukan epäileväinen, että mitä siitä mahtaa tulla, vaikka toki western-leffat tänä päivänä onkin melko harvinaista, niin on se silti aina kiinnostavaa, koska ei niitä nyt ihan hirveän usein tule. Sanotaan nyt tähän alkuunkin, että kun mä olin katsellut leffaa vajaa puoleen väliin, niin mä mietin monesti, että minkä takia Costner ei tehnyt tästä TV-sarjaa, mitä hän jossain kohtaa jopa suunnitteli, koska se olisi saattanut toimia paremmin. Tämän leffan alku on melko sekava. Tässä seurataan monia eri tapahtumia, monia eri hahmoja, eikä oikein kunnolla tiedä, mitä tässä oikein niin kuin tapahtuu. Siis aivan liian moni tapahtumia, liian monia hahmoja, eikä oikeastaan kerrota edes, ketä nämä tyypit on, mitä tässä seurataan. Tulee koko ajan semmoinen tunne, että tästä on suunniteltu niin valtavan isoksi kokonaisuudeksi, että niinku on tunnettu ihan hirveä määrä hahmoja, joiden tarinaa seurataan, niitä alustetaan, niitä tarinoita ja kestää todella pitkään ennen kuin tämä leffa niinku pääsee vauhtiin. Tässä menee yli tunti ennen kuin Kevin Costner itse tulee niinku ruutuun ja lähdetään sitten seuraamaan tämän hahmon tarinaa, mikä on yksi niistä monista. Eikä oikeastaan tiedä edes, että miten ne tarinat, liittyykö ne jollain tavalla toisiinsa, koska ne tapahtuu vähän eri paikoissa Amerikkaa ja vähän epäselvää, että liittyykö ne kaikki jollain tavalla toisiinsa. Ja tosiaan tässä kestää melko pitkään ennen kuin tämä pääsee niin oikeasti kunnolla käyntiin ja et sä edes tiedät oikeastaan, että mitä nämä hahmot on, koska siinä on iso alkukohtauskin, jos on niinku 10 hahmoja ja sitten on tosi vaikea niinku, saada selvää, että ketä tässä on se hahmo, jota seurataan. Siinä menee se todella pitkään siinä ensimmäisessäkin kohtauksessa ennen kuin selviää, että ketkä on niin sanotusti ne päähahmot, joiden tarinaa tässä lähdetään seuraamaan. Kaikkien hahmojen nimiä ei edes kunnolla mainita. Osa ehkä mainitaan, mutta osa jää sellainen, että ei mitään käry. Tai jos mainitaan, niin en mä ainakaan muistanut yhtään enää leffan edetessä tai jälkeen, että mikä näiden hahmojen nimi oli, vaan enemmänkin se, että kato, tämä näyttelijä on tässä roolissa ja tässä oli tämä, mutta mikä se roolihahmon nimi oli, ei mitään käry. Ei oikeastaan aina edes käry, että mikä sen hahmon motiivi oli, mikä sen hahmon taustatarina on, tai niinku, mikä meininki tässä leffassa on, mitä tämä leffa haluaa olla, mitä tämä haluaa ajaa takaa, tai minkä tarinan tämä haluaa kertoa. Kaiken kaikkiaan tämä tuntuu vähän liikaa just sellaiselta isomman kokonaisuuden alustukselta, mutta se olisi pitänyt olla oma itsenäinen kokonaisuutensa, että se olisi ollut toimivampi. Tämä leffa alkaa hienosti. Tässä on tämmöinen kunnon cowboyt vastaan intiaanit
meininkiä. Sitten tulee vähän mieleen kunnon niin kuin vanhat westernit tai Costnerinkin tanssii susien kanssa meininkiä. Ja siinä on aikamoinenkin action-kohtaus heti leffan alussa. Mutta tässä on tosi paljon semmoinen, että tämä on hyvin rauhallinen, paljon keskustelua, pohjustetaan, niin kuin, että tämmöisiä asioita on tapahtunut, tämmöisiä tulee ehkä, tai niin kuin, että menee ehkä tähän suuntaan. Ja sitten siellä välissä on pari semmoista toiminnallisempaa kohtausta. Muuten melko rauhakseen edetään. Ja tästä leffasta tulee paljon mieleen, että on vähän niin kuin jonkun TV-sarjan ensimmäinen kausi. Se esittelee hahmot, paikat, laittaa ne tapahtumat liikkeelle, mutta jättäen kaiken oikeastaan täysin kesken. Tämä leffa oli ilmeisesti aika isokin floppi, mutta toinen osa oli jo tehty ja se oletettavasti tulee tänä vuonna. Ja kolmosnenkin on kai jossain määrin jo tuotannossa. Tämä kakkososanhan piti tulla heti pari kuukautta tämän ykkösen jälkeen, mutta sitä viivästytettiin. Ilmeisesti sen takia, että haluttiin katsoa, miten se pärjää suoratoistossa ja näin, että onko sille jotain edes sitä kautta. Mutta jatko-osa on tosiaan valmis ja sitä on jossain näytettykin jossain filmifestivaaleilla maailmalla ja siitä on jotain mietteitäkin kuultavissa. No joo, tämä leffa myös päättyy sellattiin vähän niin kuin joku TV-sarja kausi, eli tämä näyttää teaserin Next Season on Horizon tai jotain, eli semmoinen montaasi, mitä tullaan näkemään seuraavalla kaudella. Tai sitten semmoinen, miten joku TV-sarja alkaa, eka jakson jälkeen tulee se montaasi, This Season on Horizon, ja se näyttää mitä on niin kuin tulossa. No joo, puhutaan leffan castista. Tässä on aikamoinen casti tässä leffassa. Tässä on Kevin Costner, tietenkin, hän on tämän koko projektin kaikissa osa-alueissa melkein mukana. Sienna Miller, Sam Worthington, Giovanni Ribisi, pikkusen näkyy, on varmaan enemmän seuraavassa osassa mukana. Will Pattoni, Michael Rookeri, Danny Hustoni, Luke Wilsoni, Jeff Fahey, Tom Payne, Jamie Campbell Bower, todella mahtavia näyttelijöitä. Osa on sellaisia, että tekee tosi hyvää roolia, esimerkiksi Jamie Campbell Bower, Kevin Costner, mutta sitten siellä on just sellaisia todella vähällä huomiolla, esimerkiksi Will Patton tai Sam Worthington, ne hahmot on siellä, mutta ne ei oikein saa ruutuaikaa, ei oikeastaan tiedä mitä nämä hahmot tekee tai mikä niiden niin kuin, motiivit on tai mikä on heidän taustat tai mitä nämä hahmot ylipäätään on. Ne vaan on siellä. Michael Rooker saa pikkusen enemmän ruutuaikaa, pari hyvää kohtausta, mutta jää myös alikäytetyksi, niin kuin oikeastaan joka ainoa hahmo näistä. Luke Wilsonin hahmon tarina on ihan mielenkiintoinen ja Jeff Fahey onnistuu myös olemaan hyvä ja Tom Payne pikkurooleissaan, mutta kun kaikki jää oikeastaan taustalle ja vähän sellainen, että en mä nyt tiedä. Costnerinkin hahmo on ihan mielenkiintoinen, mutta Costner itse on tässä leffassa ehkä parikymmentä minuuttia ruudulla, joten ei häntäkään nyt ihan hirveän paljon tässä leffassa niin kuin nähdä. Tää on tosi jännä niin kuin aloitus tässä kaikessa, koska sä oot niin kuin ihan, mulla on koko ajan semmoinen fiilis, että mä en oikein tiedä mihin tämä menee ja mä en oikein tiedä, haluanko mä katsoa tämän loppuun tai haluanko mä nähdä tälle jatkoa ees. No tarina. Mistä nyt lähtisi liikkeelle? Tässä leffas on, tämä leffa kestää semmoinen 3 tuntia ja siinä on aika montakin eri tarinaa. No siinä on 3 isompaa päätarinaa, eli tässä ensimmäisessä seurataan tämmöistä Kittredgen perhettä, joka joutuu intiaanien hyökkäyksen kohteeksi. Ja sitten tämä tarina on se, mikä niinku aloittaa tämän leffan. Ja sitten tätä seurataan, miten se intiaanit hyökkää. Sen tyylikäs toimintakohtaus. Leffan ehdottomasti
paras kohtaus myöskin heti alussa. Tosi hienosti tehty ja kuvattu ja lavastettu ja stuntit, kaikki toimii todella moitteettomasti. Ja sitten näitä hahmoja seurataan pisin leffaa. Toisessa tarinassa seurataan tätä Kevin Costnerin esittämää Ellisonia, joka ajautuu keskelle tämmöistä Sykesien perheriitaa, johon hän niin kuin vahingossa periaatteessa ajautuu mukaan ja lähtee sitten, tai joutuu napit vastatusten näiden Sykesien kanssa ja yrittää samalla suojella tämmöistä nuorta naista siinä. Eli tämmöinen vähän niin kuin sankarihahmo, yllätys. Ja kolmas tarina, no se oikeastaan vietetään tämmöisten vankkurin matkustajien parissa. Eli tämmöinen vankkurikaravaani, joka matkaa halki jonkun Yhdysvaltain osavaltion, en edes muista minkä, niin ne yrittää siellä mennä paikasta A paikkaan B. Siellä välillä saattaa olla intiaaneja ja on kuumat ja näin poispäin ja tulee rengasrikkoja vankkureihin ja näin. Semmoista rauhallisesti seurataan ja lähdetään katsomaan, että ketä hahmoja siellä oikeastaan on ja sit, mitä siellä ikinä sitten tapahtuukaan ja saako sen vankkurikaravaanin pomo pidettyä miehistön niin kuin aisoissa periaatteessa tai nämä vankkurityypit, jotka siellä on. Ja tämä on oikeastaan just sellainen, että just kun sä alat päästä sisään näistä tarinoista, niin hypätään siihen seuraavaan tarinaan. Ja tämä leffa ei osaa tasapainotella näiden tarinoiden välillä, vaan niin kuin, aina kun sä alat päästä vähän niin kuin jyvän, mitä tässä tapahtuu, niin se hyppää siihen seuraavaan. Ja sitten siellä seurataan taas, ja sitten se on taas siinä seuraavassa, ja sitten se palaa taas johonkin muuhun niistä. Ja sitten sä oot vähän niin kuin semmoinen, että tässä on tosi outo tämä rytmitys, ja tämä niin kuin vähän hakee, että miten tämä on. Mä melkein on sitä mieltä, että olisi toiminut paremmin vaikka niin, että olisi seurattu eka tunti yhtä tarinaa, toka tunti toista ja kolmas kolmatta, ja se olisi ehkä toiminut paljon paremmin näin. Tai jos olisitte, niin leikkauksessa ainakin olisi ollut parantamisen varaa, koska tämä oli hieman haastavaa seurata. Elokuvan ehkä heikoin anti on sen valtava käsikirjoitus. Siis se on selkeästi leikelty osiin. Sellatti, että ei olisi välttämättä päätetty, että mitkä tulee siihen ensimmäiseen leffaan. Tai että on se iso kokonaisuus, neljä leffaa tulee, tehdään yksi iso käsikirjoitus ja sitten vaan otetaan tietyt kohtaukset ja se on eka leffa ja lätkästään se kokoon. Siltä se ainakin tuntuu. Ei saada, niin kuin tähän ekaan ei saada edes semmoista järkevää kokonaisuutta. Tässä ei ole niin kuin edes selviä se, että liittyykö ne jotenkin toisiinsa, onko tämä irrallisia tarinoita, vaan niin kuin oikeastaan arvata saatto, tai niin kuin mä sanoin myös aikaisemmin. Ja mä olin alusta asti jotenkin vähän väsynyt tämän leffan kanssa. Ja kun minkä hahmon niin kuin sisällä ei pääse, sä et saa selville, ketä ne hahmot on. Tämä on jotenkin puuduttavan pitkästyttävä tämä leffa, se tuntuu tosi pitkältä, mutta silti samalla tuntuu, että tästä puuttuu kohtauksia välistä. Tai yhtäkkiä on kulunut aikaa vaikka kuinka paljon, joku hahmo on tuolla, se tekee jotain ja sitten se onkin yhtäkkiä ihan eri paikassa. On tapahtunut selvästi välissä asioita, se on tutustunut johonkin toiseen hahmoon, mutta sitten niiden tutustumista tai bondausta ei edes näytetä ollenkaan, että miten se on niin kuin tapahtunut. Kaiken kaikkiaan tässä leffassa on kuitenkin myös hyviä elementtejä. Eli tämä ei ole täysin susi, vaikka mä nyt tässä ehkä vähän annoin ymmärtää. Täällä on hyviäkin asioita. Esimerkiksi tässä on hyviä näyttelijöitä, jotka tekee ihan hyviä rooleja. Osa vaan jää ehkä turhan alikäytetyksi. Mä odotan, että se jatko-osassa sitten ehkä vähän paremmin. Alussa tämä Apassi-intiaanien hyökkäys sinne Kitsuritsien perheen tarinassa, niin se on tosi hyvin tehtyä toimintaa ja hienosti stuntteja käytetään ja Kevin Costnerin ensimmäinen ammuskelu, pyssyttelykohtaus, se on varsin toimiva kohtaus. Tämä leffa näyttää myös todella nätiltä. Tässä on hienot maisemat, puvustukset, lavastus. Tämä on kuvattu todella taitavasti ja
ne toimintakohtaukset ja praktikaalit efektit on tehty tosi hyvin. Tämä ei mässäile millään niin kuin actionilla tai räjähdyksillä, vaikka tässä on actionia ja räjähdyksiäkin pikkusen mukana. Silti tämä tuntuu enemmän semmoiselta vähän draamavetoiselta, rauhalliselta leffalta. Leffan äänet on varsin toimivat, eli kaikki ammuskelut, räjähdykset ja vankkurien äänet ja muut toimii todella hyvin. John Debnin musiikki on todella toimivaa, vaikka pariskohtaukset jää oikeastaan miettimään, että onkohan tämä vähän liian melodramaattista? Vetääkö tämä pikkusen yli just tässä kohtauksessa? Olisiko pikkusen vähemmällä voinut pärjätä? Pari semmoista, että en ihan tiedä, että sopiiko se nyt ihan täysin just niin kuin tähän tai näin niin kuin mahtipontisesti. Se pikkusen on hämäävä pariskohtaa. Kaiken kaikkiaan mä viihdyin tämän leffan parissa, mutta tämä on aika keskinkertainen tekele. Tämä ei oikeastaan jää haluamaan välttämättä edes niin kuin jatkoa tälle, mutta silti takaraivoon hiipii koko ajan se semmoinen ajatus, että okei, jos me vaikka jatko-osassa sitten saataisiin lisää syvyyttä hahmoihin, tarinaan, saataisiin semmoinen fiilis, että hei, tätä lisää. Mua kiinnostaa, mitä näillä hahmoilla tapahtuu. Mua kiinnostaa, mikä tässä leffassa tai leffasarjassa tulee käymään. Nyt valitettavasti ei ihan täysin jää se fiilis, ja mulla tulee semmoinen, että okei, no kai mä sen kakkososan katon, kun se tulee, jotta mä niinku ehkä tiedän, mitä tässä on, ja Kevin Costner ihan hyvä leffan tekijä ja näin, vaikka Costnerilla on vähän se, että hänen isot leffansa on vähän hit and miss kamaa, että ne ei välttämättä ole aina ihan niin hyviä, kun hehkutetaan tai odotetaan tai miten hän niin kuin sanoo niiden olevan, vaan ne jää vähän ja lässähtää kesken. Siellä on pari poikkeus tietty, mutta muuten vähän semmoista ja tää on vähän semmonen kanssa, että ei oikein tiedä. Mutta tosiaan kakkososa tulee jossain kohtaa, ehkä tänä vuonna, sitä ei ole vieläkään varmistettu. Jäädään odottamaan, kyllä se varmaan tulee katsottu. Mä pystyn just arvosanaksi ehkä antamaan tällaisen 7/10. Eli niin kuin, tässä on niin paljon viihdyttäviä elementtejä, että mä pystyn just antaa sen 7. Eli aika keskinkertaiseksi ja kädenlämpöiseksi tämä kyllä lopulta jää. Mä olisin odottanut enemmän tältä. Tämä oli niin monen 10 vuoden projekti Costnerilta, kauan hän oli suunnitellut, kauan tätä on kirjoitettu, ja niin kuin, näin hän oli pistänyt itse kymmeniä miljoonia tähän leffaan, ja silti tämä lässähti tämä juttu, ja se ei menestynyt lippuluukuille, mitä mä en ylläty, koska se sai heti sitä arvostelut sellaisia, että ei oikein kehuttu ja näin, niin ei ihmiset sitä halunnut sitten mennä katsomaan. Laita he kommentteja. Oletko sä nähnyt tämän leffan Horizon and American Sagas Chapter 1? Mitä mieltä sä oot tästä leffasta? Toimi? Ei? Miksi ei? Haluatko sä nähdä tälle jatko-osan? Haluatko sä nähdä 3 osaa vielä tälle? Kiinnostaako sua tämä niin paljon? Vai oliko tämä semmoinen, että ei sua enää kiinnosta välttämättä nähdä? Mikä on sun mielestä paras Kevin Costnerin leffa hänen ohjaustöistään? Tai mikä on sun mielestä paras Kevin Costnerin roolisuoritus? Tai mitä mieltä olet muuten Kevin Costnerista näyttelijänä tai ohjaajana? Laita kommenttiin. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistokellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen, ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä, ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut.
0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan, eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.